No nyt tässä videossa me palautetaan pullot. Ja niin. Kattokaa mun hienoa labubunni. Jokke, tullaanko me selviä? Ei. Niin, täällä on kaatos. Me tehdään tää niinku teidän vuoksi. Me ollaan jo nyt märkiä. No niin, nyt me saavuttiin tänne Alepan pullojen palautuspisteelle. Siis tää matka tänne Alepalle oli tyyliin kilsa, niin me ollaan ihan märkiä. Joo. Joo, nyt palautetaan pullot. Eka vähän Pepsiä. Lisää Pepsi. Mene nyt. Me vähän nopeutetaan tää prosessi. Tässä videossa me maistellaan erilaisia vähän enemmän basic ja jotkut ei oo sit niin basic asioita. Aloitetaan. Joo, aloitetaan. Nyt ekan meillä on testissä ihan kurkku. Ei oo mikään tämmönen kultainen kurkku, ihan basic kurkku. Tässä on vielä niinku lähikuvaa kurkusta. Tää on suomalainen. Mitkä fiilikset? Ihan ok. Mut kun syö kurkku, niin ei tarvii juua, koska täällä on vettä sisällä. Totta. Ei oo yhteistyö eikä tuotu, se on vaan mun juoma. Olisipa yhteistyö. Nyt on omena. Mä en tiedä onko tää homees, mut... Close up, close up. Mitkä fiilikset? Tää on hito maukas omena. Totta. Tosi hyvää. Joo. Normi Jokkepuu ja siirrytään eteenpäin. Seuraavan tuotteen meillä on vettä. Otettiin tää meidän hanasta. Tää on niin ihmeellinen. Joo, tässä on close up vedestä. Upea. Mitä Miksi mä tein ton? En tekee, haluatko sä tehdä tän munkin lasilla? Siirrytään seuraavaan tuotteeseen. No nyt meillä on, siirrytään vähän näihin tämmösiin, vähän incredible tuotteisiin. Mut silti suomalainen basic juttu. Ihan Kinder Maxi. Ja sit siinä on maidon kuva. Mä kyllä yleensä sain niitä Kinder Basiceja. Tai sit mä en saanut Kinderiä. Mä sain Kinder Munia. Kinder Muni on nykyään tehdä skämmejä. Ne on. Niissä oli paljon paremman ne pikkulelut. Oli ennen semmosia, joihin me voi leikkiä. Ne oli niinku... Hyviä. Ai joo, Mä sain kerran sellaisen pienen piirtoalustan. Okay. Mut joo, siirrytään seuraavan tuotteeseen. Tää oli ihan hyvä tuote. Joo. Nyt meillä on tupla Maxi. Kiitos, kiitos. Silloin kun te avaatte tän, niin te voitte leikkiä King Kongia, kun tuossa keskellä on semmonen juttu, mistä voi katkaista. Jos et tiennyt, niin sitten et tiennyt. Ihan, Basic tupla. ihan hyvää. Haluatko sä mun osan? En mä tarvii. Mä annan sen sit Alvarille. Mut tupla. Ihan hyvää. Kaikki varmaan tietää, miltä maistuu. Kyllä. Mut joo. Siirrytään seuraavaan tuotteeseen. Jee! Toi ei toiminut. Ei se mitään. Halutaanko me koittaa uudestaan? Ei, tää vaan tulee lisää ihmisyyttä. Ja! Sä oot ihan huono avaamaan tän. Ehkä onkin. Anna mulle pala. Mutta seuratkaa meitä WhatsAppissa. Sama nimi, mut vaan eri Seuraava määrä. Eikä näin meidän kasvoja niin usein. Joo, me vaan laitetaan sinne. Syönnetkaa sinne, jos haluatte vähän lisäkontsaa ja... Kissakuvia. Ja se on meidän tulevissa videoissa. Joo. Ihanat kissat. No se oli ihan hyvä. Dakapo. Mä en tykkää Dakaposta, mutta Mä en muista miltä se maistuu. Siitä on pitkä aika. katsojillekin vähän. Anna mulle. Pikkupala. Pikkupala. Pikkupala.
Mä en ole syömässä. Mä en tykkää yhtään tosta. Joo, ei tää oo hyvä. Hyi. Hyi. Mä tarvitsen sitä vettä. Jim! Okei, nyt. Mä en oo syönyt tätä ennen. Mäkään. Me vaan otettiin tää, koska tää on halpa. Tää näyttää ihan samalta kuin se äsken. Anna pikku. Täällä on niinku jotain tommosta. Eikö se oo kookosta? Ei oo. Ei Jotain marmeladia. Tää maistuu vähän tiiäksä niiltä kettukarkeilta, mut suklaankaan. Ei oo pahaa, mut en tiedä ostaisinko jatkossa. Mä en ostais. Mut ei oo pahaa. Se takapuoli. Härityskees haukkasin. Sitten seuraavan tuotteeseen. Pätkis. Mun kissa on nimetty tän jälkeen, koska sen nenänpää näyttää niinku pätkikseltä. Joo. Hyvä fakta. Joo. Jos haluatte nähdä kuvan siitä kissasta, niin menkää meidän WhatsApp-kanavalle. Siellä on yksi kuva. Sinne tulee lisää kuvia, Joo. koska pätkis on liian söpö. Pätkis, vahva, hyvä. Paras. Tältä tissa maistuu. Kyllä. Harmi se ei saa itse syö pätkiksi. Mut pätkis on aina forever in my heart. The best candy in the world. Jos te ette ole vielä tilannut kanavaa, niin tilatkaa se vähän äkkiä. Nyt se... Okei, mä haluan maistaa tätä. Tää on siinä konvehtirasias, mikä on aina talvisin. Mä en oo maistanut sitä. Kyllä se varmaan tunnistat tän. Onko se varma? On mä nyt varmaan on, mutta... Tää on tää. Joo, kyllä mä ton tiedän. Mä en tykkää tästä. On mukaan aina. Mä rakasin tätä pienenä. Mäkin. Nyt se on vaan tänne pettymyksiä ja vanhoja elämänkuvia. Tässä on kokispullo. Tässä on mentokset. Tässä on nyt siis seuraavan tuotteen on Mentos hedelmämaut, koska... Mentos Rainbow. Koska mä muistan, että mä söin näitä ihan sikana pikkusena tyttärini. Niin, me oltais varmaan otettu normi Mentos, mutta siellä kaupassa, missä me oltiin, niin ei ollut mentoksia. Niin kuin se oli säin. No Suomessa ei kauhean usein ole normi mentoksia, koska nämä on yleisempiä Suomessa. Mä sain... Koska Mä saa niitä jättimentoksia, missä mä kun me aloitettiin tästä päästä, niin nämä on kaikki näitä keltaisia. Mun lempimaku on mansikka. Joo. Oliko kirpeä tai jotain? Mitä se on? Appelsiini tai sitruuna. Appelsiini on tää. Onko sitruuna tämmönen? En mä tiedä. Saattaa olla myös veriappelsiini. Tak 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 tak. Eli siis takkeeksi. Joo, Eli nyt on takit. varmaan joka ikinen on syönyt näitä. Ja! Katsojillekin vähän. Miksi sä annat mulle tällaisen mini? Lakit aina hyviä, Katsojille. aina kivoja. Mä tykkään takeista. Mä kyllä välillä laitan niinku ihan voit näitten päälle. Mä aina välillä niinku, mulla on kausi, että mä syön näitä hirveästi, sit mä en syö yhtään pitkään aikaa. On nää hyviä. Kyllä nää on ihan hyviä. Mä varmaan syön nää loppuun silloin, kun me pelataan Split Fictionia. Joo, mä ne ostettiin siis Flixin, niin mä pistin äänestyskin, että haluatteko että me pelataan tää. Mut me toivottiin, että Pleikalla ei voi kuvaa tai voi, mut sit se on tosi monimutkaista. Et meidän pitäisi screen rakentaa Pleikalla ja sit kuvaa se screen recordaus ja puhua sen screen recordauksen päälle. Se olisi vaan tosi monimutkaista silleen, niinku, että me Ja ei... sitten pitää vielä editoida ja pelaa se koko peli ja tälleen. Se olisi vaan liikaa hommaa meille, varsinkin kun meillä ei ole niinku
vielä ihan tarpeeksi Niin, iso ja kanava. Sit siinä on riskinä se, että niinku, sit se ei saa edes paljon näyttökertoja. Joo, ja sitten meillä ei ole niinku, ehkä ei niinku halua tässä kohtaa kanavan alkua niin sijoittaa hirveästi rahaa johonkin niinku, laitteisiin, jolla sen olisi helpompi tehdä. Tää on tyyli video, mihin me sijoitettiin enemmän. Eniten on se... Etämaisteluvideo. Joo. Koska silloin se maailman harvinaisin Prime. Ja se maksoi 20. Joo, ne oli kalliita. Kiittäkää meitä. Pistäkää tykkäys. Seuraava tuote. Jee, Haribo-karkkeja. Joo. Tää on vähän tämmönen, me ei keksitty mitään. Onpa nää muuten vanhoja. Haribo on niinku tullut 1922. No. Haribo on niinku yksi klassikko karkeista. Nallekarkit on yhä mun niinku pirttaripussin pohjalla. Et nää tulee aina olla osa lapsuutta. Nää on kyllä hyviä. Mm. Mut pistäkää liikaa, jos te haluatte, että niinku arvotaan joskus jotain. Joo, ja laittakaa vaikka kommenttiin, jos meillä on ne päällä. Mä en tiedä, onks meillä vielä. Mutta voitte, jos te menette meidän WhatsApp-kanavalle, siellä on semmonen linkki, mitä kun te painatte, niin sit sinne voi kirjoittaa kysymyksiä tai jotain. Ja sit me nähdään ne. Joo. Tehkää niin. Okei. No. Ehkä tää on sit loppu. Heippa. Loppu vai onko? Viimeinen tuote. Coca-Cola. Ihan hyvä. Ihan basic. Otettiin tää tähän, koska Miksei? meillä oli Coca-Colaa. Ja joo. Se on sellainen aika yleinen tuote. Niin että sitä löytää aika lailla joka talosta. Niin. Joo. Nämä nallekarkit oli hyviä. Joo, Mä annan katsojalle yhden. Nom, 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 nom. No mut tähän loppuu nyt oikeasti video. Heippa! Kissat ne naukuu varovasti, ettei kaatuisi ruokaa lasti. Suoraan nukkumaan, suoraan nukkumaan. Leluja matkan varrella. Pois lapset ja koirat tieltä. Aivot näyttää unisilta. Ja ruokakuppi on tyhjä. Kissat ne naukuu varovasti, ettei kaatuisi ruokaa lasti. Suoraan nukkumaan, suoraan nukkumaan. Leluja matkan varrella. Pois lapset ja koirat tieltä. Aivot näyttää unisilta.